Joukkueurheilu on siitä varmasti paineiden kanssa helpompaa kuin yksilöurheilu. Sä pystyt aina nojautumaan joukkuekavereihin, valmennukseen. Tennis pelaa aika yksin, jos kämmen ei suju, niin sit kämmen ei suju. Sitten sitä mailaa tautaan siellä lattiaan. Joukkueurheilussa on tietysti sellainen pelaaja, mikä ei siinä päivänä pärjää, niin voidaan pistää vaihtoa. Tai myös koripallo on niin moninainen peli, moniulotteinen, että jos mä tiedän, että mulla ei tänään joku suju, niin mä pystyn keskittymään johonkin toisiin asioihin. Ja mä oon ollut aina sellainen joukkuepelaaja, että mä en ole niin hirveästi. Totta kai jokainen haluaa tehdä pisteitä, se on lajin tarkoitus, mutta mulla se ei ollut se ei mennyt se joukkueen asian eteen ikinä. Ja silloin mä oon pystynyt luovuttaa osan itsestään ja uhrata tavallaan omaa itseään sille joukkueelle. Niin, kyllä mulle itseluottamus ja paineen sieltä kyky, niin mun mielestä ne on kaikki riippuu siitä, että sä oot hyvässä kondiksessa. Sä oot hyvässä kondiksessa, sulla on hyvä itseluottamus ja silloin sä et tunne paineita. Jos sä oot vähän huonossa kondiksessa, sä oot vähän huonosti harjoitellut, sä oot vähän epävarma, niin silloin kaikki mitä kuulet katsomosta, vastustajilta, yksi epäonnistunut suoritus, kaikki alkaa kasaantumaan. Et kyllä se, että sä pidät itse huippukunnossa, niin silloin pieni joku epäonnistuminen, se on vaan se on hyttynen, joka tuossa lentää ja läisketään seinään ja jatketaan. Mutta jos sä oot huonossa kunnossa, sä saat vähän epävarma itsestäsi, niin silloin nämä paineet kyllä kasautuu ja itseluottamus murenee. Myös valmentajalla on hirveän suuri merkitys tässä joukkueurheilussa. Koripallo varsinkin, mikä on tällainen taktinen laji, niin se, että valmentaja pystyy viemään pelaajat antamaan ne sellaisia mahdollisuuksia, missä ne pystyy omilla taidoillaan pärjätä mahdollisimman hyvin. Et jokaista pelaajaa ei voi laittaa samaan paikkaan pelaamaan, samaan muottiin, vaatia samoja asioita. Se mikä mulle on hyvä peli on 20 pinnaa, vaikka 10 levypalloa, niin jollekin toiselle se on 2 pinnaa, 5 levypalloa, jollekin toiselle se on 4 hyvää screeniä, jollekin toiselle se on jotain muuta. Ja ne pitää myös uskaltaa puhua ihan avoimesti. Musta tuntuu, että liian paljon nyt jo kaikki pelaajat haluaa olla tähtiä, se on absoluuttisesti selvää, mutta se, että uskaltaisiin sanoa pelaajille, että jokaisella on oma roolinsa ja olkaa MVP:tä siinä omassa roolissanne, niin se laskee jo hirveästi sitä painetta. Et jos sun odotukset on liian korkealla ja sä et voi ikinä niitä saavuttaa, niin silloin tulee aina, että sä oot pettynyt. Ja se, että taas kuormittaa sun päätä ja lopputulos on sitten huono kausi. No, varmaan perus ihan sama kuin kaikki muutkin suomalaiset, että pää tippui ja seuraava tilanne meni vähän ohi. Ja kunnes pääsin yliopistoon Utahiin, missä meillä ei ollut lupa edes silmiä tiputtaa pallolla. Jos heitit ohi, niin jos vähänkään katse meni maahan, niin sä löysit itse heti penkiltä. Ja tuomari vielä väärän vihelyksen, niin ainoastaan kapteenilla oli lupa edes katsoa ja puhutella tuomareille. Jos nyt menet tuonne junnukentille, C-pojat, B-pojat, tytöt, miehet, naiset, niin joka ikinen vihellys, kumpikin tuomari ja kumpikin valmentaja, vähintään 4 kentällä olevaa pelaajaa valittaa tuomiosta ja puolet yleisöstä. Yleisö, suomalainen yleisökin on oppinut siihen, että kaikissa lajeissa pitää valittaa. Niin kyllä se oli sellainen uskomaton herätys henkilötasolla, että jos mä teen asiat niin muutun pyydetty, mä tiedän, että mä otan hyvän heiton, vaikka se ei osuisi korirautaankaan, niin mä keskityn täysin seuraavaan tilanteeseen, mä menen. Mutta sitten samaan hengenvetoon pitää sanoa, että ei mä pystynyt pitämään sitä yllä. Sitten taas yliopiston vuosien jälkeen hirveän kauan. Ei mä edelleenkään ole mikään valittaja, mutta jos sulta ei vaadita jotain asiaa päivittäin, niin toi oli sellainen asia, mitä ei ihan täysin pystynyt oppimaan. Että kyllä totta kai vaikka MVS sanotaan, niin itseluottamus oli koetuksella, koska mä olen tottunut pelaamaan hyvin joukkuepeliä yliopistossa, että pitäisi yhtäkkiä heitellä aina kun sukka näkyy, niin se oli vaikea, siellä pää tippui välillä ja muuten. Mutta se on sellainen 4 vuotta, missä ei tullut hukattua yhtään energiaa siihen edelliseen tilanteeseen. Ei saanut jäädä tuulettamaan donkkia eikä saanut murehtimaan jotain väärin tilannetta.
Muuten niin kyllä mä ottanut jälkeen totta kai sitä ruodin omassa päässäni, ja kyllä mä oon sellainen, että jos varsinkin huippuvuosina, niin mä tiesin, mä vaadin itseltäni paljon, joukkoja vaatii itseltä multa paljon, niin jos oli huono peli, niin en muuta saanut hirveän helpolla, ja kyllä se aika pitkään yöllä niin käytiin läpi asioita. Ja mulle kaikista pahin asia oli se, että jos oli ottelu, se meni vähän heikosti, vaikka oltaisiin voitettu, mutta se olisi niin heikosti henkilökohtaisella tasolla, niin jos oli vapaapäivä seuraavana päivänä, niin se vapaapäivä meni ihan hukkaan, koska mä pyörin sitä asiaa niin kauan, kun pääsin seuraaviin harjoituksiin ja pääsin tavallaan niin osoittamaan itselleni, että mä voitan näitä tilanteita. Niin, tää on mun se Akilleen kantapää, ja kyllä niin vaimo tietää sen, että en mä niin hirveän hauska illalliskaveri ollut niin tiettyjen matsien jälkeen. Onhan se huikea etuoikeus. Se on niin maailman hienoin ammatti olla urheiluammattilainen. Varmasti yksi raaimmista ammateista, eikä väitä siksi, että se loppuu 30 vuotta ennen virallista eläkeikää. Kyllä mä silloin tällöin on kavereita, jotka on muusikoita tai muuta, niin kyllä mä oon hiljaa itsekseni ja silloin katselen niille, että ei niin tarvii 38-vuotiaana niin pistää kitaralla naulakkoon, että niillä on vielä hyvä 30 vuotta jäljellä ja siihen päälle vielä yksi joulukiertue 70-vuotiaana. Mutta onhan tämä siis uskomaton matka ollut ja päässyt kiertämään melkein maailmaa ja pelaa satoja tuhansia ja miljoonia TV-katsojia edessä, niin se on sellaista, että saada niitä ystävyyssuhteita, niin on se ollut uskomaton matka. Ja se, että jos pystyy auttamaan tästä näitä nuoria sille matkalle, niin se on aika hienoa. Ja kyllä ammattiurheilu se kasvattaa niin paljon ihmisenä myös, että ainakin me koripallon parissa, että kyllä pitkän ammattiuran läpikäyneet korispelaajat, niin ne on aika fiksua porukkaa ja selviää missä tahansa tilanteessa loppuelämässä ja menestyy hyvin. Ja toivotaan, että niin huippu-urheilijat, pitkän uran tehneet urheilijat on myös haluttu ja ihmisiä tuolla muualla työmarkkinoilla, että kyllä urheilijat joutuu tehdä sellaisia asioita, mitä tavallinen toimistovirkailija ei ikinä joudu tehdä. Että jos mun työpäivä, mun joku esitelmä jollekin ryhmään on se, että mä pelaan 20 000 ihmisen edessä ja se, että meneekö se hyvin vai huonosti, niin sit saa lukea koko maa tai jos sä koko maan pallo seuraavan päivänä lehdistä ja netistä versus se, että sä herät seuraavana ja tulet takaisin toimistolle ja joku kertoo, että no sun esitys oli hyvä, niin kyllähän niin ne paineensietokyvyt ja muut niin urheilussa on ihan eri tasolla. Kyllä mä oon kiitollinen ja siitä ja kyllä tämä niin kuin mä sanoin jollekin, että kyllä mä oon koripalloilija loppuelämäni. Mä en ole entinen koripalloilija, vaan se, että mä en enää pelaa aktiivisesti, se on toinen asia, mutta kyllä mä oon koripalloilija ja mä toivon, että mä tulen aina olemaan tietyllä tavalla myös koripalloilija ensin ja sen jälkeen vasta valmentaja, jotta se kosketus tähän lajiin ja pelaajiin, se realiteetti, niin se säilyy.